lähti semmosesta, että me oltiin ton Marekin kanssa jossain R-leffassa, joka kertoo jostain Nykin artsuskenestä. Ja se niinku konkretisoitu silloin siihen, että et okei, että meillä on niinku kamat, meillä on niinku dyydit, meillä on kaikki niinku mahdollisuudet duunata. Kysymällä. Kyllä mä uskon, että se on ehkä musiikin tekijöillekin mukavaa tulla soittamaan eikä haastateltavaksi, että siinä on sekin pointti, mutta totta kai siinä on se, että on ihan hyvät kontaktit. Kanava. Mahdollisuus. Jargoni. Hyvä mesta. Tekijämies. Älkää kelatko, vaan menkää ja tehkää.